Viiloiset suoraan. Joo, no sukkanaho limppisiä vilauta nyt. Minä olen vielä sen vilauttamismies, kun siellä on koulu lähdössä 7 vuotta. Ai niin, joo, siellä on vielä näistä jutuista vielä. Mikko on vielä niin nuori. Lähdetään myös minun kuulla kukaan. Kyllä. Ai siellä vielä. Nyt vielä tarjoa. Kahvit siulle vai mehut vai mitkä haluat? Konjakki. Sitä on joo. Kontikka on kutsuvat, että sitä on. En. Pois. Tämä retusti omasti evään, pitäisi nyt kannattaa marttoja.